Kesällä 2011 Suvenna purjehti Itämeri-kierroksena Latviassa. Matkalla Riikan tutustumme myös pienempiin kaupunkeihin, kuten Liepaja, Pavilosta ja Roja. Liepaja on pieni teollisuuskaupunki Itämeren rannalla. Koko joen varsi on täynnä kalastus- ja kauppa-aluksia sekä sotalaivoja. Liepajan huvivenesatama on hotelli Promenaden yhteydessä ja venelaiturit sijaitsevat aivan hotellin vieressä. Satamasta on lyhyt kävelymatka Liepajan keskustaan. Pienestä Pavilostan kylästä oli ilo löytää hyvin hoitettu vierasvenesatama. Laitureita oli joen molemmin puolin ja me kiinnitimme Suvennan joen etelärannalle. Rojan kylässä on suojainen satama, josta löytyi muutamia paikkoja pienimmille huviveneille. Isommille veneille ystävällinen satamakapteeni järjesti paikat laivalaitureista. Meillä hän toi jopa ylimääräistä puutavaraa Suvennan suojamiseksi. Vaikka Itämerellä ei ole vuorovettä, pitää Riianlahden satamissa syväyksen osalta olla tarkkana, sillä itätuulilla merenpinta voi laskea jopa puoli metriä. Daukova-joen varrella sijaitseva Andreostan venekerhon satama on suosittu vierasvenelijöiden joukossa. Myös me kiinnitimme Suvennan Andreostan sataman Riian vierailun ajaksi. Baltian vierailun yksi pääkohtistamme oli Riika, jonka ilmapiirin tykästymme kovasti. Se on Baltian suurin kaupunki, joten nähtävä ja koettava riitti helposti koko viikoksi. Pyhän Pietarin kirkon huipulta avautui hulppea näköala koko Riian yli. Riika on perustettu vuonna 1201 ja se oli myös aikanaan hansakaupunki. Daukova-joen itärannalla sijaitseva vanha kaupunki tarjoaa runsaasti kauppoja sekä historiallista nähtävä, kuten myös viihtyisiä ravintoloita ja kuppiloita, jossa voi seurata vilkasta iltaelämää. Riianlahden rannalla sijaitseva pieni Jurmalan rantakaupunki on upea kesälomaviettopaikka. Ihmiset kuljeskelevat rennosti ja nauttivat kesästä. Samaan aikaan kun Riiassa on suuren metropolin tunnelmaa, vain 20 minuutin automatkan päässä Jurmalassa on leppoisa ja rento kesäfiilis. Jurmalan upea hiekkaranta matalinen rantavesinen on kesäparatiisi parhaimmillaan. Riian matkamme kohokohta oli jolla-ajelu Pilsettäs kanavalla. Kanava on 3 kilometriä pitkä ja se mutkittelee koko Riian vanhan kaupunki ympäri takaisin Daukava-joelle. Oli jännä kulkea omalla jollalla suihkulähteiden seassa ja katsella kaupunkia kanavasta käsin. Jollamatka huipentuu Daukava-joella, jossa suurempien alusten peräaalot laittovat meihin vipinään.